itselläni se ensimmäinen kilpapyörä. Vuosimalli 76. Monarkki. Kampanella osilla kyllä. Aloitin itse tällä vuonna 79. Niin Tampere oli kuitenkin niin hyvin. Silloin kun rupesin ylettää polkiville, koska hatulla oli ihan alla. Nyt ajattelin tälle retromielessäni vähän kokeilla pitkästä aikaa pyörää, kun sain viimeisellä tämän takaisin teille. Tämähän oli varmaan hetkinen 25 vuotta ainakin tällaisessa omituksessa välillä. On se 5-2. Mä ajattelin, se on 4-8 tässä vaan, että sen takia. Kyllä se meni, me kokeilin äsken mä ylös, ja kyllä se meni, kun pani tuota. En tiedä, mun ihan paine tumahto se oli. Jos ajattelin, että tuossa 15 ehkä, niin olisi se sitten 18 tuolla jopa. Kyllä se sitten, en tiedä, onko se oikein, että jos tää on kyllä 14. Niin se just pääsee sen mäen ylös, kun ajaa vaikka putkensa. Täällä on joku pieni aloveliikkyä, niin jotenkin se laakeritkin aika hyvin. Mitä jalkana? Kyllä se pyörimet oli siinä hirveen eroon. He saa hirveen tämmöisiä kirjastot tuli, niin saa siinä. Se on vaan ainut. Ennenkin lajapatsota päässyt nopeammin nähdä. Mitä sulla on patentti? Paljon tää matka on? 50.
Nyt ruvetaan sinulle luotsaamaan. Se, niin kuin, jos miettii, että se on 4-7 määrällä ja 4-4 on määrä päällä, niin siihen pitäisi saada enemmän saarikkoja. 20-21. Hirvetään varmaan paljon kovempaa sitä. 2-3-2-4 on niin. Ensimmäisen ennen kissan Niemetien ylämäkkeen oli niin tulessa paikassa. Ajoasennon muutos on niin totaalinen, kun jot ajan tällä asennossa. No, sehän tuntui ihan hirveältä, ihan kuin sekaa kertaa. Mikä toi sivuakin? No. Ihan kuule hapoilla kaikkia laatia. Minulla se. Säätet ei se olekaan niin helppo, mitä luulisi. Viimeksi kun rupesin siinä kelmasta vastaan. Maantielenkillä ajella tämmösen, kun sitä ajellaan melkein koko ajan tässä ja sitten korkeita taas kurtteja vähän aikaa. Sitten kun koko ajan täältä alla, että se asiat on tuntuu, että tavara tullaan suuhun. Mä laittaa kukaan. Niin se näkee, ne on kovia aikoja ennen vanhaa ollut kerran tällaisella. Mä laitin tänään menneen vai sinne? Alle 15. Oot ajaneet tänne tollasilla? Oon ajaneet ja Jänölässä. Niin. 14.06 oli kuulosterestoli. Aholassa. Ei vaan Jänhielessä. Jänhielessä, niin. Joo. Se on silloin vielä sen mutkaisempi ja mäkiä sitten pitää nyt vähän ojata. Siinä on kova kumpi se ukkulassa. Niin. Nyt varmaan saattaa jopa 2 minuuttia mennä minulla kauan. Niin, ihan yhtä kovaa yriti kuin sillä toisenkin. Niin. Se on nyt se eroja. Ihan eroja. Kyllä tälläkin jos ajaa pitkään, niin totuus. Niin, kyllä. Vähän, kun se yhtään kuin kun heittää tänne. Joo, se on erilainen. Ihan kauhean. Mun mielestä ei ole jopa. Ei mennä sit tuota ylämäkkiä oikein. Joo. Siis se ei edes putkattu. Niin, varmaan. Hiljaa jurrutika. Miten se on kengät, kun se on erilainen? Nohan, ei sitä niin ajattele kenkiä. Joo. Näin. Sitten Antti Suvanto, 14.44. Rosula Antti. Sitten Henri Maikkola, 15.12. Simo Kajari, 15.35. Marko Kotiranta, 15.59. Timo Kiander 641, Jouni Reinikainen 644, Tuomas Marttinen 1659, Veli Hyyperäinen 1709. Katohan se meni alle vähän. Paljon se Tero aikaa? Tero oli 1346. Mitä Tero? Ei oikein tohon tuule enää. No. Eikö se Iiro ollut 30-40 tällä? Kaikille muille vaikuttaa. Mä en saanut Iiroa paremmin. Mitä on muille vaikuttaa? Iiro ajanut vielä paremmin, tämä näkisin tässä kuin miehen. Niin, mä oon 40-40. Jos on tyyni keli, niin onko sinusta? Mä ajattelin 69. Tossa olisi pieno rankassa istu, koska tuomakka on niin pituusti, mutta meni puhu. Mitä meillä voi olla? Ei se ole. Tämä tähän sen puolen käynyt yritin tulla tähän käytöpaikan jälkeen tänne, mutta ei varittin paukkuun. Tähän mä oon miehen jo ajattelin, että onko se noin. 12.